No joo, lähdetään mä käymään tuota pitkästä aika matkalla. Pompataan tuonne 2016 vuoteen. Nämä taisi olla maalis- ja huhtikuun kuvia nämä, niin minä tässä muutaman kuvan laitan ja kerron vähän. Nämä on tuolla Värmlandissa Kristinehami, Örebro, Kopparberg, Lindesberg, Grängesberg, mitä siinä kaikkea on niitä. Ja sitten on Mariestadia ja mitä niitä oli niitä kyliä, Obro ja sen semmosia, missä tuota pyörii silloin risuun aatolle. Ja mulla oli tuommoinen 700 Volvo. Tämä on Suomessa ollut ennen puuaatona ja on sinne mahtaa risukontitkin ollut ennen päällä. Niin. Tuommoisesta ajot tyyrättiin. Se oli tota... Yksitoista, kun se oli se vuosimalli, joo. Mitä heillä olisi ajettu? Olisiko joku 400 000, kun se oli mittarissa? En muista ennen. Ihan toimiva kampe ja siinä oli tota, 150 Epsiloni Iganin sähköohjauksella ja sitten oli Lockliftin energiakoura, oli se, onkohan se 5.3 sekin numerolta. Sitten oli MST:n rautajousikärry siirtotelillä. Ei ollut siirtoteli, kun se oli nousuteli. Siinä oli sitten, en muista tätä kontin pituutta, mikä se oli, mutta se oli pitkä se kontti. No siinäpä se näkyy se kärry. Kärry oli tuon PS-logistiikan tekemä. Oma valmisteinen kärry oli 400 hartoksista, kun se on tehty tuo auto ja kärryn kontti. Ja sehän oli kokonaispittuus, ihan kokonaan työnsi kontti ulos, niin se oli koko yhdistelmän pittuus, oli muistaakseni 27 ja oliko se 0,5 metriä. Sillähän saa hölöpäketä kuormia, mutta ei sillä tuota päivässä aikaan kehannut missä valtatiellä tuota loota takana aija. Nehän heti poliisit kiinnitti huomiota, että kun monta metriä menee tuota perään. Tuommoinen normaali puu kärry, niin kuin peräylitys muutenit tuossa. Ja kontti meni sitten vielä kuihan mahdollista. Mahtoi se toista metriä mennä tuosta rungosta yli. Mutta hyvin siihen saa tuota kuutiot. Tässä on tuota... On tuota se nosturi, joo, se oli 150 Epsilon, eli 15 tonnimetrin nosturi. Ja se oli 10 pilkku, onko se 10.4 vai 7, vai mikä se oli se puomin pittu. Se oli pitkällä puomilla, niin sillähän ylti ottamaan. Jos en väärin muista, niin tämä oli tuolla, missähän se oli tuo paikka. Se oli semmoinen, minne niin kuin kaupunki toi puutarhan jätettä ja sieltä piti sitten lokkaamalla kiertää sitä törkykassaa, kun Örebro ei saanut Eonille niin sanottua vihreätä tavaraa, eli mikä oli niin kuin tuoretta. Koska kun se ei hakkuri homma pelannut siinä tuoreella tavaralla, se meni välittömästi jummiin se hakkuri, jos siihen puski tuoretta tavaraa, niin se meni niin töiseväksi sitten. Ja siinä ei ollut vielä kaukosäintä siinä Eonin pöydässä, niin se pystyi niin kuin pakittamaan sillä hihnalla. Se vain syötti ja syötti tavaraa, niin se piti vain koura aina pukata, työntää kylmän viileästi vain sinne ränniin, niin kuin murskaa kohti ja vettää aina takaisin niitä ja kokkeilla, että jos ne sattuu läpi menemään. Vaan ne sitten pani ihan totaalikielot, että ei niin kuin Ei missään nimessä kestä tuoretta olla. Nehän otti joka kuormasta kokkeen siellä. Se oli semmoinen H2
homma, kun vaakattiin kuorma sisälle, niin ja siinä oli sankkoja, muovisankkoja, sitten oliko ne 10 litran sankkoja, niin ne vietiin sinne. Murskassa oli semmoinen ovi sillä sivulla, ennen kuin ajettiin siihen hihnan viereen, niin, tai hihnan viereen ajettiin ja sitten käytiin viemässä sinne toiselle puolen koppia sinne huoneeseen, niin siellä oli semmoinen pikkuinen luukku aukasti, semmoinen metalliovi, minne sankko sopi sisälle ja luukku kiinni, niin siihen sankkoon sitten varisi tuota, minä en tiedä miten sieltä tuli, mutta se kuitenkin siitä minun kuormasta sitten niin sylyki sinne sankkoon sitä tavaraa ja se meni niin kuin kokkeeksi. Ja no se oli helppo, kun siinä oli kuivaa tavaraa lattilat, jos se näytösti, että siinä on tuota, liikkaa sitä märkkää ja se tuntuu kostealta se hakee, niin tuota, siitä lattialta vaan kun se oli tulikuuma se huone, niin tuota, kuivaa tavaraa sekkaavan ja sekoiteltiin, niin sitä saatiin lämpöarvo ja sen mukaan se tuli maksukin myös sitten. Tämä taitaa olla jossain Borlängen lähellä muistaakseni tämä. Onko se Trafikverketti, vaan mikähän se on joka hallitsee myös tuon niin kuin junaraiteiden hoidon korjauksen ja ylläpidon, niin ne tekivät noita turva-alueita. En muista sitä kilometrimäärää, mutta tosi 10 kilometriä, niin ne hakkasivat tuota, olisiko se 15-20 metriä molemmin puolin junarattaa, niin hakkasivat metät pois. Ja se itse asiassa oli täältä Suomesta, tuosta Ylitorniolta, se mehtakoneporukka. Se taitaa se sama porukka olla täällä nyt hakkaa tässä meidän alueella. Me ajetaan tuota, niin ei jäljestä nyt puitakin siellä, niin tuota. No kuitenkin niin siellä oli semmoista, että se oli nuppihomma ja se oli ihan täysin tuntihommaa oli siellä se ajaminen, kun ne vaan ajettiin, kerättiin ratojen varsista pois ja niitä huoltoteitä myöten ja missä kylä teidän varsilla niitä olikaan niitä risukasoja, niitä ajettiin sitten väliterminaaleihin ja ne oli yleensä semmoisia vanhoja soramontun pohjia oli ja joita kuormia vietiin sitten, saatiin ottaa, jos oli sopiva matka, niin palluna sitten kotiin päin lähetti, niin tuonne tuon Örebruuhun Eonin voimalaitokselle. Ei tarvinnut tuota mistään muualta lähteä sitä palluukuormia enää hakemaan. Tämä oli Aarpoogassa muistaakseni tämä. Siellä oli vähän kahtelussa ne risut, kun se vaan kapeeni ja asfalttitie se oli, mutta se vaan kapeeni ja kapeeni tuo asfalttitie, niin ei enää uskaltanut jatkaa matkaa, kun siinä oli tuossa mutkan takana, niin siellä oli tuota se isompi riste, missä sai ympäri vehkeet, niin en uskaltanut enää pitemmälle kärryn kanssa lähteä tuota ajamaan, niin tuossa oli sitten niinku Mötteplatz, eli kohtaamispaikka, niin siihen peruuttelin ton kärryn laittaa ja lähdin sitten nupilla kahtelemaan, että minkälaiset mestat siellä on eessäpäin, vai eihän se jatku tuommoisena se tie ja se muuttuu sitten vähän matkan päästä soratieksi ja se olikin sitten pysty ajamaan lenkkiä ympäri sen tien, semmoinen peltoaukeen ympäri kiersi se tie siellä ja niin sehän ei se mitään, minä tulin takaisin ja löin kärryn perään ja sieltähän saa ajaa. Minä luulin, että minä viikon ajoin siitä samasta paikasta, se oli valtavat määrät sitä oksaa. Mulla ei ihan ole tuota, kaikki kuvat tietenkin tuolla Facebookissa ja tuota, minä en löyvä niitä kaikkea. Mulla on paljon niitä kuvia näistä Savotoista, mutta kun minä en löyvä, että missä ne on. Jossain ne on OneDriveissa tai jossain tuolla pilvipalvelussa. Pitää niitä vielä katella lisää. No niin, ja tässä ollaan sitten jo varmaan viikko levolle tultu, kun me oltiin. Monesti oltiin tuota viikkokunnissa tuolla ympäri ämpäri, että se asuttiin se neljä
tai niin torstai-iltana tultiin kotiin, että perjantai oli vappaa. Ja maanantai-aamuna lähetti ja torstaina niin tultiin, että autossa nukuttiin viikot, niin siinä on tuo sininen auto, on PS Logistiikan oma auto. Ja PS Logistiikan siinä konttorin pihallahan mulla oli tavallaan varikko. Ja siinähän mulla oli osoitekin siellä alhaalla. Ja kämppäkin oli siinä alakerrassa, se oli semmoinen vähän niin kuin huoneistohotelli. Siinä pitelin kortteeria silloin. Osaako nämä on tietenkin, tai kaikkihan nämä on kännykällä otettu, niin osa on pystyssä nämä kuvat, että näille ei voi nyt mitään, mutta tämmöisiä sillä paljon oli niitä paikkoja, että niitä ajettiin noita maatilojen pihojen, vanhojen kartanoiden pihojen läpi. Kyllähän se aina hirvitti yöllä mennä sinne, kun ei mitään hiljaisimpia vehkeitä on nuo risuvehkeet, kun ajaa, niin se on, siellä on vaikka minkälaista ääntä ja varsin se kumina, mikä kuuluu, kun tietäähän nyt kaikki minkälainen hake autosta lähtee. Ja niin se kuuluu semmoinen matala kumina, niin se kuuluu melko hyvin seinien läpi. Siitä sitä vaan talon räystäätä hipoen, niin aina pyyhkästin pihojen läpi Savotalle. Tuo oli iso Savota, Oprussa se oli. Joo, se oli oliko joku seurakunta, kohan se oli, mikä oli myynyt vähän risukko. Mä en tiedä, mistä ne oli oikein aina, mutta ne oli valtavia ne pinot. Nämä ajettiin kahdella autolla, niin mä ajettiin 2 viikkoa ajasta samaa pinnaa. Mä sehän on semmoista niinkö, miten se sanoo, onko nyt vanhoja peltoja vai mitä ne, mitkä on vesottunut, niin ne sieltä vaan hakkasi ja risut pinnoin. Ja no tuo itse asiassa oli semmoinen Savota, että mahtui niin koko ajan, mitä minä risuja nyt ajoin muutaman kuukauden siinä, niin tuolta Savotolta taisi tulla ne vähäiset prosentit niistä niin sanotusta koko rungosta, eli niin karsimatonta rankaa oli, mitä ajettiin tuolta. Vaan ne oli onneksi ollut melkein 2 vuotta, kun ne oli pinossa ollut, niin niitähän sai katkottua ja kun työnsi etuseinää vasten latvaa, että ne taipui, niin niitähän sai melko hyviä kuormia niistä, että periaatteessa niin 2 nippua, että etuseinää vasten vaan työntää latvoja, että ne taipuu poikki ja sitten siihen kontin perään toinen nippu tavallaan, että sillä suomullehan ne meni siihen limittäin ne puut, vaan yllä niistä ihan hyviä kuormia sai kuitenkin. Kehtasi vaan värkätä. Ne oli niin hyviä ne tonnihinnat, niin niitä kyllä kannatti, jos 100 kilometriä alkaa olla matkaa, niin kannatti kyllä sitä 1 ja 2 tonnia metästä. Ne voi sanoa, että niillä sai jo päivän polttoaineet niille maksettua. Tämä on sitten tuon edellisen kuvan viereisessä siinä ihan muutaman kilometrin päässä. Ei ollut minkään sähköyhtiön mylly, vaan oli yhden hevostilallisen äijän niin oma tuulivoimala siinä. Mitähän tuo ei tuonut ihan niin korkeata, mitä ne nyt täällä rakentaa, mutta mitähän minä uskallan sanoa tuo korkeaueksi. Kyllä se varmaan kuin 80 metriä oli korkea. Niin. Siellä on paljon Ruotsissa niin yksityisillä noita voimaloita, no silloin aikanaan ostanut niitä. Niitä oli silloin 2007 vuonnakin jo silloin puuajossa, kun olin, niin tuli vastaan muutamia semmoisia kartanoita, missä oli ihan omat tuulivoimalat. Eikä ollut köyhiä eikä kippeitä talollisia ne. Ja se oli vielä melko tarkka homma päästä tuonne.
sinne ei ihan, se piti porttipuhelimella soittaa, se oli semmonen ihan automaattisesti aukisi portit siihen, kun soitit siihen, tai sillä kun porttipuhelimella soitit, ja sitten piti vaan sanoa, että mitä teet siellä. Ja, niin, niille piti muistaakseni etukäteen vielä ilmoittaa, että sinne tullaan. Niin ne tiesi sen homman, niin ei tarvinnut sen kummemmin se levittää niille, kun sieltä etsi useita kuormia sieltä porttien takkaan. Ei tarvinnut aina alkaa kauheita selvityksiä tekemään sinne, että minkä takia täällä liikutaan. No tässä on justiinsa sieltä tuulivoimalalta on tulossa sieltä tiluksilta. Tämä ajoi niin sen porttipuhelimen ulkopuolella, mutta sitä oli varmaan toista kilometriä oli sitä tien varressa noita hevosaitoja. Minä en tiedä paljonko niitä, mutta niitä oli niitä hevosia, niin varmaan joku 5-60 hevosta laukkasi siinä pellolla. Se oli jotain ihan älytöntä se hevosmäärä, mitä siinä oli. Vaan sen näköisiä ne oli tilukset, että varmaan ne hevoshommia touhua. Eikä ole rahasta pulla. Siinähän se on meikäläisen pasuna seisoo. Uljaana vielä ehjä pelti sen, että ei ole ihan yhtä rujon näköinen kuin mitä se nyt on tuossa autotallin nurkan takana lumikinoksessa seissoon. Siinäpä taisi olla mahtava olla kumivarsilamppujen laittoa tuohon kylykkeen on sen näköinen. Se taitaa sähkötyölaatikko mulla olla tuolla kääntöpöivän rattajien vieressä. No siinäpä taisi olla kaverin kanssa pientä huuleheittoa, että ei ole selkärankaa olla kaljottelematta viikonloppua. Minä, että kyllä on selkäranka, että katoppa kuin ryhikkästi seisot. Tuossa oli hirveästi niin rautaputkien kanssa ongelmia. Sen piti kuinka monne rautaputkeja siihen. Sehän ei ollut vanha tuo nosturi, se oli oliko se 2,5 vuotta vanha tuo nosturi, kun minä ostin. Aivan hirveä määrä tuli niitä. Siis pantojen alta söi rautaputket ja sieltä alkoi tihkumaan, niin se oli aina märkä tuo pääpuomi. En muista kuinka monet helmiliitokset minä jouduin siihen aina viikolla tekemään, vaan siinä oli monet helmiliitokset siinä. Se oli käsittämätön kyllä öljyruuta tuo nosturin. Siinä on niin sanotusti timprattu kuorma. Se oli hyviä kuuseoksia oli. Niistä saa vielä melko hyviä painoja. Nämä taisi olla 70. Olisiko se 72-3 tonnin hujakalla ollut kokonaispaan. Nehän oli ihan rahakuormia. Tuo oli asiassa niin yksi niitä paikkoja, mitä otettiin palluukuormina sieltä, kun tultiin sieltä junaran siivoushommasta. Niistähän saa perus 100 kilometriä. Se oli jonkun matkaa taas siihen aikaan, niin se taisi olla jonkun matkaa 3000 euroa se kuormahinta. Se on ihan kohtalainen taksa oli silloin. Ei silloin polttoaine. Se taksa oli semmoinen, eihän se polttoaineprosenttikaan ollut liikevaihdosta, kun se pyöri 15 ja 17 prosentin välillä. Ja kaikkihan nyt tietää kopparpärin, mikä se on tuotteiltaan. Se oli semmoinen kylä, että se alkoi aina suun napsasemaan, kun siitä ajoi tehtaan ohitten. Aika paljon ajoin tuossa kopparpärin ympärillä. Siinä oli niin se pääasiallinen ajoalue mulla. No siinä ollaan siellä junarata Savotalla silloin.
jossain, mikähän se oli se taukopaikka, niin yötauolla siinä. No siinä oli tietysti PS-logistiikan autokin tuota ajoussa samalla parkkipaikalla olla. Tuommoisia savotoitahan niitä oli paljon tosiaan niitä. Ehkä murskettavan matoksi veijetty tuonne kankaalle ja sitten semmosia vanhoja rattaripolkuja, minkä varten ne ajoi niitä risuja. Tässä on semmonen aavistuksen verran väärälle puolelle peruutus. Tämä taisi olla Lindesbergissä tämä. Jos en hirveän väärin muista. Niitä on niin monessa paikassa kävi siinä pikkualueella, että ei ihan joka kylän nimeä muista. No siinä kotikadun päässä niin oli tuota Kristiinehamissa niin näitä oransseja pirssejä parkissa aina. Ne piti siinä, niillä oli niinku parkkipaikka siinä, semmoinen sorakenttä missä. Elikkä keltä minä ostin silloin sen oranssin valovan. Tämän värisiä lastareitahan on nyt Suomessakin niin yksi kappale. Onko se peräti myynnissä, onko se maskuksessa vai missä se on myynnissä? Panettikonneessa. Tämä oli semmoinen kuin Virkes Frakte Svensson. Se oli semmoinen oikein mukava vanha ukkeli oli se, joka omisti nuo autot. Ja sehän möi sitten, tai hävitti nuo autot ja siinä sitten ne entiset ketkä ajoi näitä autoja, niin tavallaan otti ne ajot itselle ja laittoi omia vehkeitä sitten niihin. Mulla on yksi kaveri, on jonka kanssa pidetään yhteyttä vielä tänä päivänäkin, niin, joka on itse asiassa suomalaissukuusi ja sillä vanhemmat on tuota, tai isä on tuota Suomesta. Niin. Puhuu hyvää suomea ja soitellaan aina muutaman kerran kuukaudessa laitetaan viestiä. Tuttua porukka. No siinä ei tuota monta viikkoa mennyt tuosta edellisestä kuvasta. Tuolta samalta pihalta, missä nuo oranssit vehkeet seisoi, niin käyttiin mulle hakemassa tuommoinen puukärry. Karla Wageni MST. Kuuella Lakson pankolla ja sehän oli paino oli 6000 pappapaa. Oliko se 280. Minä sitten jäljemmin siitä otin kaksi pankkoa pois, kun en niitä tarvinnut, niin sehän oli 5800, mitä se paino neljällä pankolla tuo kärry. Siinä oli kaaskuukassa niin käynyt varmasti ledivalokauppa hyvästi. Siinä oli, miten siinä oli, 36 lamppua oli niin kärryn perässä. Plus sitten kyleissä kahte ette ja taaksepäin niin keltaiset tuota kuminvarsin valot. Niin ei ne tuota ainakaan jäänyt näkymättä nuo kärryt. Niillä oli järkiä joka kärryssä tuommoiset
tuommoiset valonmäärät, ne ei tuolla siellä Värmlandin alueella niinkä poliisit ollut kiimassa tuosta, voi herranen aika, kun minä Uppsalaan seuvutuun vajiin tuon kärrystä. Tai se Uppsalaahan minä lähdin sitten ajamaan jälemiin. Tästä varmaan joku kuukausi eteenpäin suunnilleen tästä kuvasta, niin lähdin silloin tuonne Uppsalan alueelle ajoon. Kerettiinkö sitä 2 viikkoa ajan, niin se ensimmäinen stoppi tuli. Poliisit sanoi, että se käski jättää tuohon tavalliset kumivarsivalot ja sitten viralliset takavalot, no 5 kappaletta puolelle, eli 10, 14 ja keskeltä kaikki, eli 14 valoa jättää pois, eli se sanoo, että 22 lamppua pitää sammuttaa ja pitää käydä konttorilla näyttämässä. Siellä sai vähän otatella niin kanssa. Ei, ne tuli aina sytiteltyä uudestaan sitten. Viikon ajeli, kävi konttorilla näyttämässä ja viikon ajeli taas kaikki valot päälle. Niin sitä saa taas ajaa. Tai viikon päästä kaikki valot taas palaamaan. Saattoi mennä monta kuukautta sitten. Että ne ei puuttunut siihen. Ja sehän mehän tuonne Sundsvalliin silloin meni sitten 18, kun se oli, niin joo, 18 vuonna. Niin siellä möi sitten tuon kärry, se on itse asiassa tuo kärry, niin tällä hetkellä Pudasjärvellä 5-akselisena ja on vieläkin liikenteessä ja ei ole montaa viikkoa aikaa, kun tuossa Kasparissa näin sen. Näin tuon kärryn viimeksi. Lievittää vähän niinkö ikävää tavallaan. Tuo oli ihan hyvä kärry, ei siinä mitään. Vaan minä, että myyvään pois, niin vähän niinkö mielenkiinnosta myynttiin sen kärryn. No sehän meni kaupaksi sitten, niin että no myyvään pois. Sitten tuli sen tilalle MVP. Kärry, se oli kans kuudella pankolla silloin, kun se tuli, ja se oli justiinsa ihan samaan painoinen kuin tämä, mutta se oli 2-lehtisillä rautajousipakkoilla oli se kärry, että ne on aina ollut keveitä nuo kärryt, mitä on ollut. Semmonen, se taisi muuten olla itse asiassa viimeinen kuva. Joo, ei tässä enää ollut yhtä enempää näitä kuvaa. Saattaa se vähän tylsä tietenkin tulla pätkä, mutta jospa se jotta kuitenkin kiinnosti. Niin. Näitä on aina mukava vähän muistella, kun sitä luulee, että sitä ei muista missä on käynyt, vaan heti kun kuvan näkee, niin se tulee niinkö sormia napsauttanut, että aha, tämä on siellä. Sieltä paikasta, että ei ne unohdu, kyllä ne on. Voipi sanoa, että ne on jäänyt kyllä niin hyvästi mieleen, nuo savotat, kun ne on. Varsinkin nämä risuajohommat oli aika spesiaali homma siinä mielessä, että en ole ikinä ennen tehnyt sitä. Ja sitten se on ihan täysin eri maailma kuin pyöreän puun ajaminen. Niin, vaan mulla tosiaan harmittaa se, että kun ei ole tietoa, että missä mulla on. Mulla on paljon kuvia tuosta risuajosta, vaan minä en ymmärrä, missä ne on. Että onko ne tuolla tietokoneen kovalevyllä, mitä minä olen yrittänyt saa auki, mutta sitä ei saa millään luettua. Sitä on yritetty vaikka millä kovalevyn lukijalla lukkea, mutta se on vissiin niin säkö se kovalevy, että se ei lähde aukeamaan. Minä epäilen, että siellä ne on ne kaikki kuvat. Niin sain jo silloin paljon videoita, lastausvideoita ja kaikkea semmosia. Niin. Vähän harmittaa, jos niitä ei ulos siltä saa. Olisi paljon materiaalia, että nämä on vaan semmosia tavallaan pintaraaposoja, vaan mitä on Facebook-päivityksiä tehnyt, niin sieltä kokkoilin näitä kuvia. Mutta
Kiitoksia, jos jaksatte katsoa ja pistäkää kommenttia alle ja tykkäilkää ja kommentoikaa ja jakaakaa ja enkä pistä pahaksi, jos tilaatte kanavan ja vielä paatte ilmoitukset päälle siitä kellonkuvasta, niin tiedätte tuota milloin tulee uutta materiaalia kanavalle. Tämä on nyt lähtenyt hyvään nosteeseen tämä kanava homma, niin tässä on tuota uutta virtaa. Tehdä taas materiaalia tai yrittää ainakin tehdä materiaalia vaikka huonommastakin materiaalista. Niin. Ei mitään. Kiitoksia paljon.